Let's do this. God. Don't even like that. Like that. Nyt se jää dubeltaimeltaan kohdalla, mutta nightcorella ei. Holy crap! No niin, nyt pääsi läpi. Tai no en. Kuole heti. Mitä muuta voisi tavata? Kuka tämä? Hardrock vaan päällä, niin we are ready to go. No niin, siinä meni jassassa. Voi ne pitsi. Ei oo hyvä, että mun meni nyt se jassassa ihan kokonaan. Ei vitsi, mä vihaan näin.
jakaa vaan kokonaan. Mun favoritkohta. Spinneri! Yes. Oh my god, level 2 ja sama. Whatever, I don't give a fuck. No niin. Oh god. Enempää jaksa kuvata enempää. Tää meni. Tää no, mistä tämä? No niin, joo, se oli siinä. Kiitos, kun katsoit.